Moikka! Moikka. Tänään taas täällä Ivi, Nunu ja Kati ja minä Hanna. Ja tänään puhutaan ajasta. Ja aikahan on mielenkiintoinen käsite, koska kaikkihan me ollaan aina nyt hetkessä. Ja mitä se mieli sitten tekee sille ajalle, niin onkin toinen juttu. Ja mulla on tästä muutama tämmöinen sana, mitkä liittyy aikaan, kuten aikaan saada, aikalailla, ajan mittaan, aikansa elänyt, ajasta jäljessä, aika näyttää, aika matelee, aika käy, aika juoksee. Ja tässä oli vain pieni palanen erilaisia aikoja. Miten te ajattelette aikaa? Tuo aika matelee oli mulle aivan vieras käsite. Musta tuntuu, että mulla on aina liian vähän aikaa. Se on mun. Tekisi mieli sanoa, että se on ollut mun ikuisuusongelma, mutta mä en valitettavasti voi nyt tässä, jos rehellisiä ollaan, niin puhuu kovin menneessä aikamuodossa. Kyllä musta vieläkin tuntuu, että aika on liian vähän. Niin. Toi aika matelee, niin mähän pystyn kyllä niin kuin löytämään semmoisen, että mä oon ihan väärässä paikassa tuhlaamassa aikaani niin kuin asiaan, joka ei mua kiinnosta, niin silloin aika matelee. Mitäs Nunu? Joo, mä jäin ylipäätään nyt miettimään just nyt mitä Ivikin tuossa sanoi, että ja jotenkin toi ajan tuhlaaminen on semmoinen kans, mikä tai jotenkin resonoi tuolta, että miettii aina, että voi että nyt mulla tuhlaantuu aikaa, että mun pitäisi saada jotain enemmän aikaan. Ja nyt se aika valuu hukkaan tai tuhlaantuu tai jotenkin näin, jos se ei ole kauhean tehokas ja suorita koko aika jollain lailla. Ja sitten mä huomaan kuitenkin, että mä oon jonkun verran jo päässyt sellaiseen, että mä niin kun saan itteeni siitä kiinni ja sitten mä osaan niin kun vaan olla. Että mä niin kun, joo. Onko se Nunu olla ajan kanssa? Se on olla Eikö ajan ole kanssa. sille oikein ottaa kainaloa? Ja aikaa. Niin. No sitten semmoinen kysymys tulee mieleen, että miten te koette parhaiten, että olette tässä ajassa? No sillä lailla, että ajatukset on jollain lailla tauolla. Koska kyllä, jos mun niin ajatukset alkaa kelaamaan, niin kyllä ollaan aina jossain muualla ja yleensä niin tulevaisuudessa. Ja kovaa vauhtia. Joo. Jännä. Mulle tulee semmoinen mieleen, ihan kun mä ottaisin nuppineulan ja toisin sen, kun se saattaa niin kuin mennä täällä, missä ajatukset, niin mä tuon sen nuppineulan ja laitan sen niin kuin tästä takaisin niin kuin tähän itseni keskelle. Niin silloin mä oon niin kuin tässä. Tämmöinen lennosta tuli tämmöinen ajatus. Lennosta tuli. Nuppineula tuli. Joo. Mulle tuli niin kuin mieleen nyt se, että esimerkiksi näissä hetkissä, kun me ollaan tässä kohdataan, niin mä koen, että mä oon tosi tässä nyt hetkessä. Sama. Ihan sama fiilis. Joo. Mä näen, että kaikki siinä yhtä aikaa. Ja sitten me ollaan kaikki jotenkin saman asian äärellä. Ja kaikki on varannut sen ajan tähän. Mitään semmoista, mikä tulisi tähän väliin. Joo, kyllä. Ja mun nuppineulakin on siis nyt tässä minulla. Se on nyt kun olemme tässä hetkessä, tässä ajassa, niin ei itse asiassa ole kiire mihinkään, koska ei tarvitse murehtia niitä menneitä eikä miettiä tulevia. Niin tässähän on ihan hyvä rauha olla nyt hetkessä. Ja tästä sopivana aasinsiltana niin tehdään nyt hetken koko- ja vaihteluharjoitus. Että miten me koemme
hetken nyt. Eli ajattele ensimmäisenä, minkä kokoinen nyt hetki sinulla on juuri nyt. Tunnista se. Joo. Joo. Ja kun olet nyt hetken löytänyt, niin anna nyt hetken itsestään pienentyä ja pienentyä niin pieneksi, että se on vielä käyttökelpoinen, hyvä ja sopiva. Mihin tilanteisiin ja tehtäviin tällainen nyt-kokemus sopii? Tarkoitatko tätä Tätä pienennettyä nyt-hetkeä, joka on vielä käyttökelpoinen, hyvä ja sopiva. Joo. Haluatko nyt vastauksia vai myöhemmin? Niin. Haluatko sä vastata, että mihin tilanteisiin ja tehtäviin tällainen nyt-kokemus sopii? Joo, jännä, koska nyt tässä alun perin se nyt-hetki oli just sopiva tässä tilanteessa. Ja sitten kun mä rupesin pienentämään sitä, niin se aiheuttaa toimintaa. Eli tarvitsee tehdä jotain. Ja mä en halunnut nyt sitä tässä kohtaa pienentää, mutta se olisi ehkä sellaiseen, että jos sun tarvitsisi saada aikaiseksi jotain, niin mä pienentäisin sitä mun nyt-hetkeä. Mites muilla? No hei, mulla taas meni vähän päinvastoin, kun mullakin oli yllättävän iso se nyt-hetki, koska ennen se on ollut vähän ahdistavan pieni. Nyt se, mistä aloitettiin, niin se oli näin. Ja sitten on vähän sellainen, pitääkö tätä pienentää? Mutta se oli hyvin sanottu silleen, että se on ihan sopiva ja tällainen. No sitten mä vähän pienensin, niin mulle taas tuli semmoinen olo, että tämä olisi tosi johonkin keskittymistä vaativaan, ei isoon toiminnalliseen, vaan sellainen, että voisi tosi keskittyä näin. Vaikka lukeminen tai tekeminen tai joku tämmöinen, se auttaisi keskittymään. Se fokus on siinä. Joo. Mielenkiintoista, koska mulle kävi niin, että mulle se nyt hetki tässä ja nyt oli semmoinen, mitä mä sanoisin, tässä mun ympärillä semmoinen ehkä puoli metriä kanttiinsa tai silleen aika ehkä vähän enemmänkin. Ja kun mä yritin pienentää sitä, niin mulle tuli hirveä vastustus. Eihän mä tee tälle yhtään mitään, jos mä pienennän tämän. Sehän on ihan mitätön sen jälkeen, tai mä rupesin ihan ahistaa. Ja sitten kun Hanna sanoi se, että se sopivaksi, mä ajattelin, että ihanaa, mun ei tarvitse pienentää, se on just sopiva nyt tähän hetkeen. Ihana, 3 ihmistä ja 3 erilaista kokemusta. Hyvä. Tässä tulikin jo ne tilanteet, että missä tämmöistä kokemusta tarvitaan. Ja nyt sitten palataan tähän nyt hetkeen. Ja anna nyt hetkeen pikkuhiljaa suureta. Ja huomaa suurenemisen eri vaiheissa, millaisiin tilanteisiin kunkin kokoinen nyt hetki on sopiva ja käyttökelpoinen. Ja mihin kukin nyt koko parhaiten sopii, kun se suurenee. Mitä tapahtuu nyt hetkelle, kun se suurenee? Saanko mä sanoa? Ole hyvä. Sellainen, että heti kun mä suurensin sitä, niin mulle tuli ihan hirveästi aikaa. Mulle tuli sellainen lomafiilis ja sellainen, tiettäkö sellainen, että
että vitsi, että mä oon vapaalla. Ja jotenkin, niin kuin, että mulla ei mihinkään, niin kuin, siis ihan silleen, että voi että oli hirveän helppo hengittää ja että mitä isommaksi se tuli, niin sitä niin kuin enemmän mä olin jotenkin lomalla. Tai jotenkin, tiettäkö, silleen ihan kuin ellunkanat. Tai mä näin kyllä niin kuin itteni tekemässä eri asioita, mutta mulla oli niin kuin, se oli sellaista nautinnollista, se oli sellaista rentoa ja sellaista, niin kuin, just sellaista, niin kuin, tiedätkö, että sulla on aikaa aivan älyttömästi. Aivan. Mulla on vähän sama, että se on, kun sitä lähti laajentaa, vähän niin kuin kynttilä, että steariini leviää tälleen, niin sitä rennommaksi. Mä voisin käyttää tätä, jos mä haluan rentoutua, niin mä vaan laajennan tätä näin, niin mähän valun kuin steariini. Joo. Aika Joo, oli. kyllä. Mm. Joo, mulla oli kyllä tosi samanlainen kokemus siis selleen, että tuli sellainen olo just, että vähän niin kuin se olisi semmoisessa omassa niin kuin kuplassa, missä niin kuin ei ole mitään kiirettä eikä mitään semmoista niin kuin, vähän niin kuin semmoisessa omassa ulottuvuudessa tai semmoisessa ja niin kuin tosi rauhassa. Vähän niin kuin aika katoaisi. Joo, hei. Mähän menin niin pitkälle, että mä ulotin tämän niin kuin maapallon ympäri. Ja sitten se maapallo katosi, tai meni niin kuin kauemmaksi, ja mä vaan katsoin sitä. Sitten mä ajattelin, että mulla ei ole oikeastaan siinä kohtaa aikaa, mutta mä en vielä keksinyt, että mikä olisi se, missä mä käytän tätä maapallon vertausta. Joo, kävin siellä. Aika mahtava. Mulle tulee just semmoinen olo, niin kun lähtee joogaamaan tai jotain, niin just se, että se aika, niin kun, se valuu vähän niin kuin se steariini sinne lattialle ja sitä aikaa vaan on. Että siinä on niin hetkessä. No nyt kun tämä on kolmivaiheinen juttu, niin nyt tutkitaan vielä tätä nyt-hetkeä. Eli teillä on nyt käsitys siitä teidän omasta nyt-hetkestä eri kokoisina. Niin siirrä vielä sitä sopivan kokoista nyt-hetkeä paikkana välillä eteen, välillä taakse, välillä oikealle, sitten vasemmalle. Siirrän nyt hetken paikkaa ylös ja alas. Ja nyt kun olette siirtäneet nyt hetken paikkaa, niin tunnista millainen kokemus ja millaisia ajatuksia. Tämähän oli mielenkiintoinen, koska alun perin mä seison vähän niin kuin semmoisella punaisella pyöreällä matolla. Se on se mun nykyhetki. Tämä on hyvä nykyhetki. Ja sitten kun mä sitä ruvetaan siirtämään, niin vähän niin kuin, että joku repii mattoa sun sivulle, että ei kun se on minun. Ja siis melkein niin kuin otan sitä takaisin, että ei kun minä haluan sen, että mä seison sen päällä. Mikään muu näistä sivulla edessä takana niin ei tuntunut. Mä ajattelin, että nyt se matto tähän takaisin jalkojen alle. Niin, eli se on sun alla se nyt niin, hetki. Vähän niin kuin, mä jopa ärsyynnyin tästä, että no ei nyt sitä mihinkään. No aivan kun Anna sanoi, että minkälaisia ajatuksia herää, niin mä vastustavia ajatuksia. Joo. Äkkiä kun käskettiin, niin vähän niin kävin siirtämässä, mutta niin kuin ihan sama, niin kuin, se pitää olla tässä mun ympärillä, edessä. Vähän voi mennä sivuille, mutta tässä näin ympäri. Kaikki, en tiedä, jos olisi niin kuin pitempään jäänyt johonkin kokeilemaan, mutta vastustavia ajatuksia heräsi. Eli olet nyt hetkessä. Ja kyllä mä nyt sitä vähän siinä heittelin, mutta mä oon taas, se on mulla niinku semmoinen kupla, minkä sisällä mä oon. Että se pitää, ja just se tietyn kokoinen, niinku, että se on niinku vähän joka puolelle saman verran, että mä oon siinä keskellä semmoista niinku kuplaa. Mutta en mä voi sitä irrottaa sille, että se olisi nyt jossain niinku muualla. Ihan kauheeta. Ei toimi. Jalkojen alla.
Ei. Mitä? Kyllä. Siis sehän on ihan paras. Ei. Oi. Joka Joo. puhuu sen sisällä niin kuin semmoisen vesipisaran tai semmoisen kuplan. Joo. Siis, joo. Hienoa. Hei, kiitos. Nyt me emme tuhlaa kenenkään aikaa. Meidän ajan käsittely oli tänään todella nopea ja jokainen voi testata omaa aikaansa, missä se oma nyt hetki tuntuu kaikista parhaimmalta. Nyt haluan käyttää kuitenkin aikaa yhteen kysymykseen. Mitä sanoisitte sitten ihmiselle, joka sanoo, että en mä näe mitään aikaa. En mä pysty niinku kuvittelemaan mitään aikaa. Mitä sanoisitte? Mielenkiintoista. En mäkään näe sitä, mä tunnen sen. Joo, se voi olla joku muu aisti. Joo, ja sitten se, että ajattelee vaikka 10 minuuttia, että kuinka kaukana se on. Että jos nyt vaikka ajattelee, että se 10 minuuttia olisi tässä kasvojen edessä. Ja sitten se, että onko se sama 10 minuuttia, se 10 minuuttia tässä kohtaa, kun olet esimerkiksi töissä. Vai onko se vaikka lähempänä? Tai sitten kun olet kotona, niin onko se vaikka kauempana? Niin sen testaaminen, että missä kontekstissa se sun 10 minuuttia on se sama 10 minuuttia. Vai onko se sama? Niin. Ja se on vaan vähän niin kuin fiilis, että miltä tuntuu, ettei tämä ole sellainen niin. Ja toi on itse asiassa hyvä, toi, mitä Hanna sanoi, koska että mikä jos on mun 10 minuuttia tässä, niin se on mulle joku tämmöinen. Niin mun mielestä se on helppo näyttää, mutta kokeilkaa. Se löytyy yllättävän hyvin. Aivan. Muita vinkkejä ajan hahmottamiseen? Tuleeko mieleen vielä? Joku semmoinen, mikä teille on jäänyt itselle mieleen, kun ollaan puhuttu ajasta? Toi aikahan on siinä mielenkiintoinen, että jos miettii niin kuin aikuisen aikaa ja lapsen aikaa. Niitä tilanteita, kun mä muistelen, että kun lapset oli pieniä ja sitten piti lähteä niin kuin jonnekin kiireessä. Ja sitten sanoo sille pienelle, että nyt on 10 minuuttia vaikka tai vähän aikaa tai jotenkin tälleen. Niin sillä lapselle se aika on niin kuin, voi olla ihan jotain muuta. Että sillä ei ole mitään kiirettä, se rupeaa vetämään niitä kenkiä jalkaa ja kaivaa nenää ja tekee kaikkea muuta siinä samalla. Ja aikuinen siinä on kauhean, no nyt on kiire. Että tavallaan se ajan kokemus, ja sitten jos lapselle sanoo, että lähdetään esimerkiksi kohta, niin sehän on, tai kelle tahansa ihmiselle, niin mikä on meille se, niin kuin se ero sillä, että pian, kohta, tein sanoo, että no mä siivoon kohta, sitten siihen menee 3 päivää. No, mutta sehän on ihan kohta. Se riippuu asiasta ja ihmisestä. Sisältä niin kuin tyyliin tunnin sisällä. Mutta sehän riippuu asiasta ja ihmisestä, että mikä se kohta on. Että onko se kohta niin kuin minuutin päästä vai onko se esimerkiksi ensi viikolla. Näin, just näin. Niin, eli aika on subjektiivinen käsitys. Kyllä. Juuri näin. Joo. Kiva. Tämmöistä oli meidän aika tänään. Palataan taas. Moikka! Moikka!